Hyvää iltapäivää. Toivottavasti vielä jaksatte kuunnella tämän loppu, mitä meillä on muutama puheenvuoro. Tämä on pitkä päivä ollut. Ja se, että tuo aihe, niin mä lähden katsomaan tätä strategista johtamista ihan näin RAI-tietotuotteiden kautta ja tätä palvelutarvetta, asiakkaiden palvelutarvetta. Ja, mutta ihan ensimmäiseksi, niin tässä diassa on johtamiseen näitä eri RAI-välineitä, että jos lähdetään tuolta ihan alhaalta, niin kuin tätä yksikkötasoa, niin meillähän on se väline, se palauteraportti, mitä pystyy hyödyntämään sitten siinä hoidon ja hoidon laadun kehittämisessä ja sitten sen toiminnan tarkastelussa ja yksikkötasolla, että siinä on se yksikkötason tieto. Mutta sitten tämä organisaatiotaso, mikä olisi tätä taktista johtamista, niin siinä on sitten tämä palveluntuottajatietokanta EasyRider. Ja sitten meillä on ihan uutena niin kun lähdetty miettimään tätä strategista johtamista. Että meillä on nyt tuo tilaajatietokanta on nyt tuotannossa, että se on joissakin kunnissa käytössä ja sitten tämä on nyt testauskäytössä ja palvelujärjestäjä. Nämä molemmat on niin kuin tähän strategiseen johtamiseen. Ja mulla on niistä molemmista vähän esimerkkejä, kun mennään vähän eteenpäin. Mutta sitten kun lähdetään niin kuin miettimään tätä strategista johtamista, niin kyllähän siinä niin kuin nämä lähtevät näistä asiakkaiden tarpeista, että miten me niitä palveluja järjestetään. Ja se, että se lähtisi tästä väestölähtöisesti, että me pystytään myös ennakoimaan ja kehittämään näitä palveluja. Ja se, että jos katsotaan näitä, mistä RAIsta saadaan tällä hetkellä tuota tietoa, että meillähän tulee niin kuin näistä nämä kokonaisarviot, jotka on pohjana sitten tähän näille, jotka saa säännöllistä palvelua niiden asiakkaiden palvelutarpeen tarkasteluun, mutta sitten niin tämä kerta-arvio, meillä on tullut niitä tänne THL jo, mutta me ei ole vielä tehty sitä niitä tietotuotteita, mutta jatkossa niin yritetään lähteä myös se, että päästäisiin vähän tuohon väestölähtöiseen näkökulmaan. Ja tässä on nyt tuosta palvelujärjestäjätietokannasta, ja tässä on nyt nämä maakunnat, ja sitten tässä on niin kuin näiden RAI-arvioiden osuus palvelun saajista. Silloin kun me lähdetään miettimään maakunnassa tai kunnassa, että minkälaisten meidän palvelut on, jos me käytetään RAI-tietoa siinä pohjana, niin pitää olla aika hyvin kattavasti sitä tietoa saatavissa. Eli tässä on joissakin maakunnissa aika hyvin jo niin kuin tämä, että mistä tämän tiedon pohjalla pystyy tekemään päätöksiä ja suunnitelmia. Mutta sitten, että kun tuli aikaisemmin Ulla Elonimin sulkavan puheessa siitä tästä asiakaslähtöisyydestä, no mä oon nyt poiminut tähän tämän asiakaslähtöisyyden, että ja se, että monesti tämän rinnalla synonyymina käytetään tätä asiakaskeskeisyyttä. Ja nämähän merkittää eri asiaa. Eli tämä asiakaskeskeisyys kuvaa asiakasta palvelujen keskiössä ja sitten hänelle järjestää niitä palveluja. Mutta tämä asiakaslähtöisyys on se, että hän on osallisena siinä palveluprosessissa. Ja sitten näissä hallitusohjelmissahan on kiinnitetty huomiota tähän asiakasnäkökulmaan. Tämä on jo 1990-luvulla. On jo eka kerran niin kuin lähdetty kiinnittämään tämä asiakaslähtöisyys palvelujen laatuun. Mutta myös tässä niin kuin lainsäädännöllä pyritään varmistamaan tätä asiakasnäkökulmaa. Mutta sitten jos lähdetään miettimään tätä palvelujärjestäjää, niin hän käyttää tätä vertailutietoa, eli yksilötiedosta koostettu aggregaattitietoa. Ja silloin kun me lähdetään miettimään, että minkälaista ne palvelutarpeet on, niin siinä on aika hyvä tämä asiakasrakenne. Ja Harriettihan puhui, sillä oli se
yhdenlainen malli, mitä hän toi esityksessä tästä asiakasrakenteesta, asiakassegmentoinnista. Mutta mä lähden niin kuin käyttämään, miten tässä RAIssahan on erilaisia mittareita ja luokituksia, joita voidaan hyödyntää tässä asiakasrakenteen tarkastelussa. Ja mä lähden niin kuin katsomaan tämän, miten voidaan käyttää tähän asiakaspalveluohjaukseen ja sitten tähän palvelujen tuotteistamiseen. Ja jos lähdetään nyt ensinnä tästä palveluohjauksesta, niin tämä MAPLE on aika hyvä siihen. Tämä katsoo aika monipuolisesti tätä asiakasta, tämä MAPLE, eli se huomioi toimintakyvyn, sitten tuon päätöksentekokyvyn, kotiympäristön ja sitten näitä tätä ravitsemusta ja sitten myös näitä kliinisiä, eli nämä haavat, ja sitten on myös näitä käyttäytymiseen liittyviä asioita. Ja aikaisemmin tätä on jo hyödynnetty tätä MAPLEen hoitoketjun uudistamisessa ja myös tässä palvelurakenteen uudistamisessa. Ja aikaisemminhan noissa aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut jo tämä kaapo, että, että sitä lähdetään niin kuin siinä kärkihankkeessa testaamaan. Ja tässä tämä on nyt niin kuin kuviona. Ja se, että tuohon neuvontaan otetaan, niin kuin voi ottaa monta kautta yhteyttä, että kuka sinne ottaa. Että se voi olla se iäkäs henkilö itse, tai sitten voi olla näistä sairaaloista, terveys- ja hyvinvointikeskuksista, muut ammattilaiset, viranomaiset. Ja tämä on aika kevyt tämä neuvontaosio, että miten siinä niin kuin katsotaan sitä palvelun tarvetta. Ja siinä on sitten ne seulakysymykset, joka jos huomataan, että siinä on jotain palvelutarvetta ja lähdetäänkin tuonne palveluohjaukseen, missä tuleekin sitten laajempi tämä arviointi. Ja siitä niin kun ruvetaan sitten myös saamaan sitten tätä RAI-tietoa, että mitä tänäänkin on mainittu eri välineitä tuohon palveluohjaukseen, että on joillakin se Oulu-screener ja sitten on se CA ja sitten SAA. Ja sitten voidaan myös sitten kotihoidon raita, että mennään sitten niin kuin sinne laajempaan. Ja siinä niin kuin pystytään lähtemään sitten miettimään tätä koordinointia ja seurantaa. Ja tästä kohtaa, tässä palveluohjauksen kohdassa saadaan myös sitten tätä MAPLE-tieto, se palvelun tarve, jos lähdetään sitä niin kuin katsomaan, että minkälaiset niiden iäkkäiden palvelutarpeet on. Ja tässä kuviossa on nyt, se on MAPLE 1-5, niin siitä otettu tämä 4-5, joka kuvaa sitä suurta palvelun tarvetta. Ja tässä on sitten nämä maakunnat, ja tässä kun katsoo, niin ei tässä aika korkeat pylväät ole aika monessa. Ja sitten jos tällä tiedolla niin kun lähdetään miettimään, että minkälaisia palveluja järjestää sitten iäkkäille, niin jotenkin ajattelee, että pitäisikö saada vähän tarkempaa. Niin sitten se, että tämän MAPLE 5 voisi katsoa tämän MAPLE 15, jossa lähdetäänkin vähän tarkemmin katsomaan, että mitä, jos on kohtalainen palvelun tarve tämä kolmonen, niin mitä kaikkea siinä voi ollakin. Se ei ole vain sitä yhdenlaista sitä palvelutarvetta ilmenevää asiaa, mitä sillä iäkkäällä voi olla. Siinä voi olla just niitä arkitoiminnan ongelmia ja sitten tässä toimintakyvyssä muutosta. Ja sitten tämä suuri palvelun tarve, niin sieltähän nousee tämä päivittäisen päätöksenteossa, että siinä on probleemaa. Sitten on näitä kliinisiä asioita ja sitten myös tässä on toimintakykyä ja sitten käytösoiretta. Ja sitten on tämä ravitsemusasia ja sitten nämä kaatumista. Ja sitten tämä erittäin suuri palvelun tarve, niin siellä tuleekin, että on nämä käytösoiret ja vaeltelua ja sitten tämä toimintakyvyt on aika lailla heikentyneet. Mutta se, että jos tämmöistä niin kuin lähtee miettimään, että onko tämä sitten hyvä sille johtajalle niin kuin lähtee miettimään sitä palvelun tarvetta, että tässä on aika hyvin, että tulee, että nämä ero vähän toisistaan, että mikä se palvelun tarve on, mutta tässä on 15 luokkaa. Ja niin silloin tässä kohtaa voisi lähteä miettimään, että tämän luokituksen avulla lähdetäänkin ryhmittelemään, segmentoimaan. Ja tässä on Matti Mäkelän tekemä harjoite siitä, että mitenkä voidaan lähteä tämä 15 luokka, niin laittaa 8 ryhmään. Ja sitten nämä nimet on, niin kuin Matti lähtenyt katsomaan, niin että se kuvaisi sitten sitä, että minkälainen se palveluntarve on. Että toi, niin kuin ensimmäisenä on tämä oma toiminen, no sehän kuvaa ihan hyvin, että minkälaisia asiakkaan tarpeet siinä kohtaa on. Mutta sitten kun katsotaan tämä
kolmonen, tämä rajattu avun tarve, niin siinä onkin vähän useampia, mitkä sinä nostat. Siinä on tätä arkitoiminnan ongelmaa ja sitten siinä on toiminta, toi kliinistä ongelmaa, toi voi olla tämä säärihaava tai painehaava ja sitten myös tätä tässä kognitiossa alenemaa ja käytösoiretta. Eli silloin voi ajatella, että tämä kuvaisi tämä, että tämä on tämä rajattu avun tarve. Ja sitten avun tarve, niin siinä olisi justiin, että nämä toimintakyvys on alenema. Ja tuossa seuraavassa tämä rajattu kognitiovaje, niin tämä nimikin jo kertoo, että minkälainen se tarve siinä on. Eli siinä on justiin tämä kognitiossa sitä alenemaa aika paljon. Romahdusvaara. Niin tässä tulisi niin kuin näkyviin, että tässä olisi näitä ravitsemusongelmia ja kaatumisia ja sitten käytösoiretta ja vaeltelua. Eli siinäkin tuo nimi kuvaisi aika hyvin, että siinä on, että noihin asioihin pitää meidän kiinnittää huomiota, että miten me huomioidaan ne siinä palveluissa, että jos niin kuin tässäkin kohtaa on, että sillä on tässä kohtaa noita asiakkaita, mitä me teemme. No sitten on avuntarve kognitiovaje. Niin siinä on, toi nimikin kuvaa hyvin, että minkälaisen siinä kohtaa on tämän asiakkaiden tarpeet. Ja sitten tämä viimeinen, tämä jatkuva valvonta. Eli siellä on sitä kaatumisriskiä ja sitten näitä toimintakyvyn alenemisia aika paljon ja sitten käytöshäiriöitä. Eli tämmöisellä on jo paljon helpompi lähteä sen strategisen johtajan miettimään niitä palveluja, jos ajatellaan sitä, nyt sitä palveluasiakasohjausta. Ja tämä on myös Matin tekemä dia siitä, että tässä on ollut uudet asiakkaat ja niistä katsottu, että ne on jakaantunut, että tuo sininen tolppa on tämä kotihoito ja sitten tämä pitkäaikaishoito on tuo punainen. Ja tässä on nyt kun näkyvissä noin, mikä äsken mentiin lävitse nämä ryhmät, niin sitten tässä niin kuin tulee niin kuin näkyviin ja se, että näähän aika hyvin niin kuin lähtee, kun miettii toi, että on kotihoidon asiakkaan on tämä omatoimiset ja lievä avun tarve. Ja sitten kun lähdetään ylemmäs, mutta sitten myös tuolla, että tuo jatkuva valvonta, että sehän vaatii jo niin kuin miettimistä, että mitä kaikkea siinä pitää huomioida, niin sitä on molemmissa, että se ei jakaannu niin, että se on vaan se ympärivuorokautinen, vaan niin kuin tämä rakennemuutos sen tekee, että ne asiakkaiden tarpeet on ihan, rupeaa niin kuin vähän tulee vähän, että ei ole enää niin siihen palveluympäristöön sidottuja. No sitten, jos lähdetään tähän toiseen luokitukseen, eli tämä RUK-luokitus, joka soveltuu tähän tuotteistamiseen. Ja tässä on vähän sama niin kuin tuossa Maapaleessakin. Eli näitä on eri pituisia luokitusversioita palveluympäristöön. Ja ne on kotihoitoon on se 22-luokkainen ja sitten tänne pitkäaikaishoitoon on 34-luokkainen. Ja sitten on ollut kuitenkin tarve saada semmoinen luokitus, että joka kuvaisi, että siinä hoitoketjussa, että riippumatta, että kummassa palveluympäristössä on, niin siinä on tämä RUK-18. Ja se, että Annina meni tämän dian tavallaan siinä läpi aikaisemmassa puheenvuorossa, niin mä en jää tähän, mutta mennään tähän. Niin tässä on sitten nämä palvelutuotteet, niitä on 6. Siinä hankkeessa tehtiin, että oli tämä toimintakykyä edistävä ylläpitävä arkiapu, ja sitten on mielenterveys- ja päihdehoito, muistisairaanhoito, vaativa perushoito, sairaanhoito ja aktiivinen kuntoutus. Ja näille tuotteille tehtiin myös sisältökuvaukset. Ja siinä on se, että siinä pystytään toistamaan se palvelu saman sisältöisenä uudemman kerran, niin että siinä jokaisessa näissä 6 palvelutuotteessa on omanlainen se tuote. Kuvaus, runko on sama. Ja se, että myös näille tuotteille laskettiin hinnat. Ja jos ajatellaan, että mitkä näistä on niin kuin kalliimpia tuotteita, niin ne on noin ylemmät, eli tämä aktiivinen kuntoutus, sairaanhoito ja vaativa perushoito. Mutta niin kuin tässäkin on se, että tuossa aktiivisessa kuntoutuksessa on aika vähän asiakkaita.
Ja sitten tässä kun katsoo, että tässä on nyt kaikki palvelutyypit samassa tolpassa, niin kuin tämä julkinen ja yksityinen. Ja siinä, että jos katsoo tätä julkista, niin siinä on aika paljon, niin kuin tuossa, kun katsoo tätä toimintakykyä edistävää ylläpitävää arkiapua, kun vertaa tuohon yksityiseen. Niin silloin, kun tämän lähteekin kattoon palvelutyypeittään, niin se selviää, että miksi se näin on. Eli täällä julkisella puolella on tämä kotihoito. Ja tässä on niin kuin enempi näitä, että mitkä tuottaa tätä palvelua, niin palvelutyyppejä, kuin sitten täällä yksityisellä. Ja Anninahan toi siinä puheenvuorossa esille justiin, että mitenkä tätä tietoa hyödynnetään siinä palvelujen hankinnassa ja siinä sopimusneuvottelussa. Se, että kun lähdetään niin kuin käyttämään tämmöisiä luokituksia, niin näähän helpottaa sitä tekemistä, mutta näähän kuvaa nyt, että nytkin mä otin vain niin kuin tämän palvelutarpeen näkökulmasta, että mitenkä me saadaan ne näkyviin. Mutta se, että tämän lisäksihän siinä pitäisi myös katsoa vähän niitä laatuasioita. Ja sitten se, että niin kuin tämä palvelujärjestäjätietokanta ja myös tämä tilaajatietokanta, niin tämä antaa meille tietoa tällä hetkellä, joka saa tätä säännöllistä palvelua. Mutta se, että meillä ei ole vielä, mutta on tulossa, että lähdetään tekemään työtä niin, että me saadaan myös tämä kerta-arviointitieto tänne palvelujärjestäjä, tilaajatietokantaan. Mutta niin kuin aikaisemmissakin puheenvuorossa tuli esille, että tämä RAI on hyvä työväline, mutta se ei yksistään riitä. Me tarvitaan myös muuta tietoa ja varsinkin siinä strategisessa johtamisessa. Eli tämä kokemustieto, mitä Anninahan toi monta eri välinettä, millä te olette siellä Tampereella niin kuin yrittänyt hakea sitä kokemustietoa. Eli se tämän ammatillisen hoidon lisäksi on tarpeellista. Ja sitten semmoinen hankehan on ollut THL, se ASLA, missä kerättiin tietoa näistä asiakkaiden kokemuksista palveluissa, ja sitten sinähän haettiin myös tietoa, että miten se asiakas itse kokee, ja henkilökunta, henkilöstö ja omaiset. Eli semmoinen, että se oli sitä varmaan jo vuosi, kun se kerättiin se tieto, että siinä on yhdenlainen, mikä antaisi sitä tietoa tähän lisää, että miten se on se kokemus. Ja sitten myös tämä kustannustieto, että sitä tarvitaan, ja sitten tätä henkilöstöresursseja. Ja sitten mikä tärkeää on myös tälle strategisessa johtamisessa on nämä yhteistyöverkostot. Niin tästä niin kuin pääsee eteenpäin, ja se, että miten Anninakin tuossa puheenvuorossa toi esille siinä lopuksi, että niin kuin THL:n päässä on tärkeää, että me tuotetaan erilaisia tietokantoja niin kuin tähän johtamiseen. Ja se on se, mitä me tarvitaan myös sitten teiltä päin sitä semmoista viestiä, että miten me osataan lähteä niin kuin työstämään yhdessä. Ja me ollaan tässä RAI-tiimissä lähdetty miettimään myös tätä asiakaslähtöisyyttä niin, että meillä on lähdössä nyt varmaankin ihan lähiaikoina teille päin käyttäjäkysely siitä, että me saataisiin teiltä tietoa, että miten te olette tyytyväisiä, mitä te haluatte uutta niin kuin nyt näistä tietokannoista, sitten palauteraporteista, niin että tämä olisi tätä meidän yhdessä tekemistä. Kiitos.